Helsinki Pride sulki kokoomuksen ja keskustan yhteistyökumppaneistaan. Syriikö Pride nyt poliittisen mielipiteen takia? Entäpä mitä tapahtuu säätytalolla? Kävelevätkö perussuomalaiset ulos hallitusneuvotteluista? Näistä asioista puhutaan tänään. Entinen pääministeri Matti Vanhanen paikalla. Iltalehden politiikan toimittaja Lauri Nurmi ja Matti Virtanen vapaa-toimittaja myöskin studiossa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Matti ja Kiitos. Lauri. Aloitetaan tuosta Helsinki Prideista. Todellakin Helsinki Pride sulki kokoomuksen ja keskustan ulos yhteistyökumppaneista ja tästä nousi äläkkä. Matti Vanhanen keskusta ei, ei, siis kelpaa yhteistyökumppaniksi, niin Pride perusteli asiaa translaki äänestyksellä, jossa osa keskustan edustajista äänesti translakia vastaan. Niin mitä ajatuksia tästä? Sa saattaa olla, että noin kesän isossa maassa, niin ei sitä äläkään joka paikassa kuule Tämä asian merkeissä. Mutta mut kieltämättä, niin eikö se P Pride on antanut itsestään kuvan avoimena ja suvaitsevaisuutta korostavana liikkeenä. liikkeenä. Tämä ei jollain tapaa niin rikkoa sitä kuvaa, mutta että minusta on tärkeää korostaa, että Suomessa on yritykset ja kansalaisliikkeet, he valitsevat itse yhteistyökumppaninsa ja useasti ei tarvitse edes perustella yhtään, että millä tavalla, millä mm. perusteilla valintoja tekevät, että se on, se on heidän valintansa. Kyllä, juuri näin. Onko tässä kyse jonkinlaisesta kiristyksestä tai painostuksesta, että jos ette äänestä, kuten me halutaan, niin me suljetaan teidät ulos? Vai, vaikea sanoa, mikä, mitä, mitä vaikuttimia siellä on. On ollut, mutta selvästikin siellä varmaan pohdittu, pohdittu tätä kysymystä ja, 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 ja ehkä se niin kuin ymmärrys poliittisista puolueista ja poliittisista järjestelmistä on, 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 sillä tavalla ehkä vinoutunut, että, että, että poliittiset puolueet ne ko kokoaa kukin oman ikään kuin aatteensa ympärillä siihen läheisesti liittyviä ihmisiä yhteen ja he eivät ole kaikista yhteiskuntaa liittyvistä asioista samaa mieltä. Ja tämän ikään kuin sietäminen ja ymmärtäminen, ymmärtäminen on aika tärkeää, että jos haluaa ymmärtää niin kuin meidän puoluejärjestelmää. Harmittaako sinua tuo Pridein päätös? No Pridein itsensä kannalta minusta se ei ehkä ollut kauhean kauas. Niin pit pitkäjänteinen, Et siinä oli tiettyä tämmöistä mukana, mutta, mutta tota, se ei kuulu mulle. Ei kuulu hmm. mulle, että sillä, sillä, tavalla niin, en ota kantaa harmittaa kuva ei. miten miten tuota, Lauri? tässä no, tässähän on nähtävissä semmoinen tyypillinen kehityskaari siitä, että kun meillä on vaikka ympäristöliike tai sitten meillä on seksuaalivähemmistöön oikeuksia ajava liike, niin aluksi se saa hyvin suurta sympatiaa keräämällä yhteen ihmisiä hyvin erilaisista äh, tuota, yhteiskunnallisista maailmoista, niin kuin Matti sanoi, kuvaisi mm. puoluetta. Sitten jostain syystä tämmöisille liikkeille on tyypillistä se, että kun niilläkin on oma tuota, hallituksensa, joka tekee päätökset, niin kuin puolueessa tehdään, niin sinne saattaa tulla jäseniksi semmoisia ihmisiä, jotka haluakin ajaa tämmöistä niin kuin vielä tiukempaa, vielä kovempaa linjaa. Ja siinä vaan on se pieni ongelma, että suomalaiset muistaa hyvin, miten kävi aikanaan tuota, SKDL ja kansan, eli kansandemokraateille, entisille kommunisteille, että siellä kun tämmöinen stalinistinen linja alkoi saada tuota kannatusta niin, että suljetaan kaikki ulos, paitsi ne, jotka ovat puhdasoppisia, niin me tiedetään, että se koko liike tuhoutui Suomessa. Ja en lähde sanomaan, että prideilla on tällaista riskiä, mutta on hyvin huono ennusmerkki jos aletaan ikään kuin, kun ollaan voitettu puolelle suuret pörssiyritykset ja puolueet, mm. niin sitten ruvetaan sanomaan, että se puolue, eli kokoomus esimerkiksi, joka on mahdollinen todennäköinen pääministeripuolue, niin suljetaan se ulos. Mm. Tai keskusta, joka sitten taas olisi maakunnissa, saisi laajaa tuota, tukea tälle Pride-liikkeelle yhtenä päivänä vuodessa. Mm. Matti? No... no <coughs> Mä sanon nyt suoraan, kun tässä ystävät olivat hieman varovaisia, että erittäin tyhmä päätös Prideilta. Siis tämä oli nimenomaan Helsinki-Pride-yhteisö ryn päätös. Tätä yhdistystä tukee julkisista varoista, verovaroista sekä valtio että Helsingin kaupunki, ilmeisesti myös Espoo, Vantaasta en tiedä. Mutta siellä on päätetty purra ruokkivaa kättä ja mm. se tulee kyllä varmaan kostautumaan. Että, tota, ei kannata varmaan ihmetellä sitten, jos valtionapuja... Ja kaupunginavustuksia leikataan tulevina vuosina täältä Helsinki Prideilta. Mm. Todella käsittämättömän lyhytnäköinen päätös. Matti Vanhanen, tosiaankin Pride, Helsinki Pride perusteli tätä sillä myöskin, paitsi tällä äänestys, äänestyksellä, niin myöskin näillä joillakin keskustan ja kokoomuksen kansanedustajien ulostuloilla translakiasiasta. Että siellä on ollut transfoobisia puheenvuoroja. Niin sinä kun olet... Ö, Puhemiehenä ollut siellä, niin, niin tunnistatko, onko keskustan joukoista, omista joukoista, siellä ollut transfobisia kommentteja? Ei, ei minusta siltä, vaan niitä vois että niitä voisi kutsua transfobisiksi. Pitää, pitää niin kuin sietää ja hyväksyä ymmärtää se, että myös poliittisessa keskustelussa on, on ihmisiä, joilla on erilaisia uskomuksia, tuntemuksia ja mielipiteitä olemassa. Ja, ja, ja myöskään niin ihmisoikeuksia ja ihmisarvon ihmisarvoa koskevissa kysymyksissä, niin, niin se, se niin kuin mittari ei ole pelkästään ihan joko tai, joko puolesta tai vastaan, vaan siinä on myös eri, eri sävyjä. Ja erityisesti monille, voisi sanoa niin kuin syvästi uskonnollisille hen, henkilöille, ihmisille tässä Pride-liikkeen ymmärtämisessä on ollut vaikeuksia ja mutta ne puheenvuorot, joita eduskuntasalissa tältä tält tosin kuuntelin, ne oli hyvin niin kuin syvällisesti mietitty ja, ja, ja minusta kannattaisi myös Pride-liikkeen puolella kuunnella ne. Että, että, että siinä puhujat tuovat omia tuntojaan esille ilman, että siinä on tämmöistä fobia mm, tunnetta mm. kuitenkaan. Kyllä. Mitä tuota, oletko itse marssinut Prideilla tai voisitko kuvitella osallistuvasi Prideen joskus? voisi totta kai osallistua, mutta ei, en, ole, en, ole, ollut ja, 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 en ole sillä tavalla tuntenut erityistä tarvetta. Mä olen muutenkin mielenosoituksessa tai nyt kaksi kertaa elämässäni olla. Että Mitä ne oli? En ole. Oli ydinvoimaa vastaan, olisiko ollut 70-luvulla tai 80-luvun alussa. Ja sitten oli, oli luonnon ja ympäristön puolesta ihan tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana. Uhu. Miksi tämä transasia on nyt tavallaan, että tämmöisestä yhdestä äänestyksestä on tehty tämmöinen, että tämä on tosi, tosi niin merkityksellinen. Jotkut transihmiset itsekin ovat, ovat kritisoineet tätä translakea, että se ei välttämättä niin kaikkien mukaan, kaikki ei ole edes niin transyhteisön sisällä samaa mieltä siitä asiasta. Niin minkä takia tästä on tehty vai onko tämä oikeasti se syy, minkä takia kokomus nyt suljettiin ulos vai oliko syy, löytyykö syy jostain muualta? No syy löytyy nimenomaan mun mielestä muualta. Eli koska tämä itse translaki on sellainen, että sehän hahmottuu suurelle yleisölle huonosti, koska se koskettaa loppujen lopuksi hyvin pientä joukkoa ihmisiä. Toki se on heille erittäin tärkeää ja siihen liittyy ihmisoikeusnäkökulma heille. Kun kysymys on siitä, että vaikka että minkä ikäisenä voi sukupuolen sukupuolen, leikka, sukupuolen korjausleikkauksen tehdä esimerkiksi. Niin, mutta sitten tässä on tämmöinen, nimenomaan tämä toinen syy. Niin minun silmään tämä näyttää siltä, että tässä halutaan kostaa sitä, että puolueet ovat mahdollisesti lähdössä yhteistyöhön perussuomalaisten kanssa. Eli mä näen tämän niin, että tämä on kosto kokoomukselle siitä, että kokoomus istuu tällä hetkellä perussuomalaisten kanssa hallitusneuvotteluissa. Koska perussuomalaiset on se puolue, joka on tota ehkä ainoina puolueista, jossa on sellaisia poliitikkoja, jotka ovat yrittäneet nähdäkseni loukata tahallisesti bright-yhteisöä ja transihmisiä. En ole nähnyt keskustassa kristillisdemokraateissa tai kokoomuslaisissa tällaisia puheenvuoroja, mutta perussuomalaisissa niitä on, niitä on ollut. Ja näin ollen, kun kokoomus on hallitusneuvotteluissa perussuomalaisten kanssa, niin mä näen tämän niin, että tässä Pride-liike kostaa ja yrittää kostaa kokoomukselle tätä. Ja aina kun lähdetään koston tielle, silloin kun ollaan saavutettu tämmöinen voittajan asema, eli yleinen hyväksyntä, niin se ei ole tyylikästä voittamista. Ja se on niin kuin Matti sanoi, se on todella todella tyhmää, koska sen löytää aina edestänsä, koska politiikassa muutkin osaa <köhö> sitten <köhö> maksaa potut pottuin. Tässä on sellainen ongelma, ongelma joka on mulle ainakin hämärä, että mitä tämä Pride. Liike vaatii, koska siis tämä Pride-viikko ja nämä kulkueethan on paitsi, paitsi tuota, tämmöinen kansanjuhla, niin se on myöskin mielenosoitus. Niillä on poliittisia tavoitteita. Mitä se on myös, myös Pride-kuukausi. Pride-kuukausi on kohta se on Pride-puoli vuotta ja sitten meillä on tuota Pride-vuosi. Mutta tuota, okei, okay. ihan, ihan hyvä, että on, on tämmöisiä liikkeitä, mutta meidän pitäisi tietää, mitä he vaativat. Nyt he saivat tämän translain hyväksyttyä. Siinä korjattiin tämä, tämä tota, niin sanottu pakkosterilisaatiovaatimus ja sitten annettiin tämä ilmoitusmenettely, jolla sen voi, juridisen sukupuolen voi vaihtaa. Mä käytän tässä tahallani sanaa vaihtaa, koska siitä nimenomaan kysymys miehestä naiseksi tai naisesta mieheksi. Mutta mitä he vaativat seuraavaksi? Mikä on se seuraava vaatimus? Tällä hetkellä esimerkiksi Pride vaatii, vaatii tuota, tämän laajentamista alle 18-vuotiaisiin. Niin. Onko se nyt sitten YKn ihmisoikeusjulistuksessa sitten, mistä se tulee, että tämä on ihmisoikeus, että, että siis lapsetkin saavat tehdä tämän? Vai mistä se tulee? Tämä on vähän epäselvää mulle. Ja sitten on tämä kysymys näistä blokkerihoidoista ja hormonihoidoista alaikäisille, joista muun mm. muassa Vasemmistoliiton kansanedustaja Veronika Honkasalo on puhunut mm. erittäin myönteiseen sävyyn, että pitäisi poistaa että tämä tota, ikäraja. Ja tämä, sanotaanko nyt, tämän sukupuolidysforian medikalisaatio pitäisi viedä loppuun asti niin, että kaikki pitäisi saada niin lääkityksiä, jotka sitä haluaa. Ja tämähän ei ole poliittinen kysymys, tämä on lääketieteellinen kysymys. Heidän pitäisi antaa siis niin kuin lääkäreiden päättää siitä, mm. että kenelle määrätään lääkkeitä. Ei eduskunta määrää lääkkeitä no. kenellekään, en mä ainakaan muista. Eh. Muistatko Mattia, että olisi ollut semmoiset. Joo, ei. Eh. ei. ei että lääketieteessä joudutaan tekemään paljon eettisiä valintoja, ja ne on meidän, meidän järjestelmässä tietysti ne jätetty niin kuin hoitavien lääkäreiden vastuun. Mm. Että, että, sitä vastuuta eivät, eivät kunnalliset eikä aluevaltuustot ota hoitaakseen, vaan se on lääkäreiden vastuulla. Ja sitten alle 18-vuotiaille ylipäätänsä, niin kun heillä he eivät muutenkaan ole täysvaltaisia, niin että alle 18-vuotiailla olisi näin fundamentaaleissa kysymyksissä niin kuin oma päätösvalta, mm. niin, niin siinähän päinvastoin on valtava riski ihmisoikeus, todella isosta ihmisoikeusloukkauksesta, kun sitten 30-40-vuotiaana onkin sanomassa, että en vielä teinien tietyssä kehitysvaiheessa. Kysytäpä, Kysytäpä Matti Vanhaiselta, mitä mieltä sinä olet tästä, että tämä laajennettaisiin alle 18-vuotiaisiin? Pitäisi kuunnella paljon asiantuntijoita, en, ennen muuta myös lääkärikuntaa, mutta Onneksi en enää ole niissä tehtävissä, joissa <coughs> Entä mitä mieltä olit siitä Laurin ajatuksesta, aikaa? että tämä on Pridein kosto puolueelle, erityis. erityisesti? Se oli värikäs, värikäs analyysi tilanteesta. Oletko teistä? samaa mieltä? En, ei minulla ole mitään. Mä en ole ollut siellä Pridein hallituksen kokouksessa kuulemassa keskustelua, että, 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 heillä on täysi oikeus päättää, keiden kanssa ei yhteistyötä tekevät, että eivät urheiluliitotkaan kerro, millä perusteella ne on valinneet minkäkin yhteistyökumppanin, että se on heidän asiansa. No niin. hallitusneuvottelut ovat parhaillaan käynnissä säätytalolla, paitsi että eivät olekaan kaikissa muissa pöydissä kuin paitsi maahanmuuttaja- ja ilmastopöydissä nuo, nuo, neuvottelut ovat keskeytyneet tällä viikolla perussuomalaisten vaatimuksesta, niin Lauri, selitäpä nyt, että mistä tässä on kyse, miksi perussuomalaiset halusivat keskeyttää? Kaikki muut pöydät. Jop. Perussuomalaisethan on sen tiedon perusteella, mitä mä oon jutellut hallitusneuvotteluissa mukana olevien poliitikkojen kanssa, niin halunneet ikään kuin jokaisessa pöydässä tuoda esille maahanmuuttokysymykset. Eli heillä on tämä klassinen taktiikka, jota niin sanottu halla fraktio käytti aikanaan jo vyöryttäessänsä puolueen haltuun Timo Soinin kannattajilta, vanhoilta SMP-läisiltä, että kaikki kysymykset kytketään maahanmuuttoon. Ja näin ollen näin ollen tuota, on loogista, että kun niissä maahanmuuttokysymyksissä ei olla saatu lupauksia kokoomukselta ja RKPltä, että kiristetään vaikkapa työperäistä maahanmuuttoa tietty, tiettyihin tulorajoihin asti, niin sitten todetaan, että tuota, me ei neuvotella mistään ennen kuin tämä kysymys on ratkaistu. Mm. Ja äh, Se on tämmöinen heidän kannaltansa ihan viisaskin tota, neuvottelutaktiikka muutos Riikka Purralta siksi, että perussuomalaiset tarvitsevat näistä hallitusneuvotteluista merkittävän maahanmuuton kiristyksen, jota he voivat esitellä omille kannattajillensa. Jos sitä ei tule, niin on aika vaikea nähdä sitä logiikkaa, minkä takia perussuomalaiset lähtee tuhoamaan oman kannatuksensa hallituksessa, joka leikkaa sosiaalietuuksia ja ylipäätänsäkin leikkaa sieltä ja täältä useamman miljardin euroa. Miltä se, Matti, näyttää nyt, että saadaanko tästä nyt hallitus kasa? Millä, millä, mielellä olet seurannut säätötalon tapahtumia? Nyt on torstai, me nauhoitetaan <töksy> tätä nyt aamupäivällä ja tänään illalla on hallituksen johto luvannut kertoa siitä, että millä tavalla tämä umpikuja on saatu ratkaistua. Eli, eli tota, tässä on nyt tämmöinen 50-60-tilanne, niin kuin Kaimani Nykänen aikoinaan sanoi, että voi olla, että sopu syntyy, voi olla, että ei. Mä jos mä ottaisin nyt vaikka pessimistisen näkökulman, että mä luulen, että tämä, tota, ei, ei ratkea tänä viikonloppuna. Täytyy, täytyy kehittää joku ylimääräinen kierros. Nimittäin, nimittäin, kokoomus ei selvästikään ole innostunut näistä persujen ehdottamista tulorajoista, että tänne saisi tulla vain töihin, jos on valmiiksi kolmen tonnin kuukausipalkka tiedossa. Tota, se on hyvin epärealistinen Tavoite, ja ei välttämättä taloudellisesti perusteltukaan, ainakin jos elinkeinoelämää kuuntelee. Ja koko tietysti kuuntelee. Mm. Elinkeinoelämän mielestä Suomeen tarvitaan myös matalapalkka-aloille maahanmuuttoa ja paljon ja nopeasti. Että tässä on nyt aika sovittamaton ristiriita. Ja kun tässä ruvettiin numeroita lyömään pöytään, niin silloin tilanne on todella vaikea, niin kuin Lauri sanoo, että niistä numeroista pitää jälkeenpäin nähdä, että kuka sai tavoitteensa läpi. Ja, ja tota, toinen on sitten bensahinta. Et jos sanotaan, että hinnan pitää laskea selvästi alle kahteen euroon pysyvästi litralta, niin sen pitää myös sit näkyä puolen vuoden päästä, koska jos ei se näy, niin siitä olet epäonnistunut. Mm. Matti Vanhanen, kuinka tyypillistä tämmöinen on, että Petteri Orpo on jättänyt nämä vaikeat asiat tavallaan niin loppumetreille? Onko se tavallinen taktiikka vai miten siellä normaalisti toimitaan? On kyllä suhteellisen tavanomainen taktiikka. Yleensä hallituksen muodostajien intressinä on se, että neuvottelujen aikana vahvistetaan sitä hallituksen tulevien puolueiden keskinäistä yhteisymmärrystä ja tahtoa muodostaa yhteinen hallitus ja mitä suuremmasta määrästä eri sektoreiden yksityiskohtia on päästy sopuun, niin sitten se kynnys viimeisissä vaikeissa asioissa kaataa yksittäiseen tai kahteen asiaan koko, koko isoa työtä, niin se kynnys nousee, nousee suuremmaksi. Miten, tulkitset tulkitsit tuon Riikka Purran päätöksen laittaa nyt nämä keskustelut jäihin muissa kuin no, kahdessa pöydässä? Miks, no, miksi se, näin vaan se, varmaan, varmaan on ollut he, heidän tapansa alleviivata, ihan niin kuin Lauri sanoi, että heille merkityksellisten teemojen, teemojen esille, esille, pitämistä. Ja, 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 heillä on puolueenvaltuusto kokous nyt viikonvaihteessa myös, myös tulossa. Mutta kyllähän siihen sisältyy myös se tietysti riski, että he tietyllä tapaa itse nostavat rimaa yhä odotusrimaa yhä korkeammalle ja korkeammalle. Ja kuitenkin, kuitenkin tuota, lopulta aina hallitusohjelma on, on kompromissi mukaan tulevien puolueiden kesken. Onko tämä Matti tämä tilanne sun mielestä nyt kriisiytymässä niin kuin eri en tavalla kuin mä, kuin En, en mä Sanoisin, että se on vaihtoehtoja ylipäätään hallituksen muodostamiseen, ei kovin paljon ole muita kuin tämä. Tämä, Tämä nelikkohan muodosta ideologisesti näin niin kuin isossa mittakaavassa harvinaisen niin kuin ideologisesti lähellä toisia olevan porukan. Siellä on erottavina tekijöitä tämä maahanmuutto, ma lähinnä liittyvät liittyvät kysy kysymykset, mutta ne eivät ole ideologisia suuri suurelle osalle Suomen kansaa. <laughs> Et ne on os osalle, niissä on tämmöistä ideologista sävytystä mm. mukana, että, mutta, että, mutta että hallituksen muodostajalla taas, Tilanne on se, että mitä pidemmäksi neuvottelut venyy, niin sitä vähemmän jää vaihtoehtoja. Sitten jos tämä kaatuu, niin ne ymmärtää, kuinka, kuinka hankala tilanne kokoomuksen kannalta tulee sitä SDP kanssa ryhtyä neuvottelemaan. Mm -hmm. Et siellä ei, ei paljon ehtoja pysty asettamaan. Mm -mm. Asettamaan pitää kuunnella, mitä pöytään tuli. Ja on niin, niin ei keskusta sitten tule sieltä, sieltä oppositio-nurkasta ei, ei, värjottelemästä. Ei, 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 ei tule. Kyllä se keskustan kohdalla on, on tuota, aivan selvää, että... Kaksien, kaksien tappiollisten vaalien jälkeen pitää omia, omia ajatuksia ja voimia koota. Et, et, et edu, eduskunnassa on, on yli pitkälti yli 170 muuta edustajaa, jotka ovat saaneet vahvan mandaatin vaaleissa. Kyllä hallitus pitää pystyä heidän toimestaan muodostamaan. Mutta kertoako tämä, nythän siis hallitusneuvottelut on kestänyt jo pidempään kuin esimerkiksi neljä vuotta sitten, ja ei olla vielä niin päässyt kauheasti puusta pitkälle näissä vaikeissa asioissa, niin mitä tämä kertoo siitä, että kuinka hankalaa? Siellä on. No, no al alkuuhan aikaa kuluu aika paljon ennen kuin varsinaiset hallitusneuvottelut käynnistyy. Mä luulen, että eiköhän siellä kuitenkin puolueiden välillä kahdenvälisiä keskusteluja ole mm. käyty. Juuri näistä ikään kuin koetettu hahmotella sitä, että minkä, minkä tyyppinen ratkaisu näihin niin vaikeisiin kysymyksiin voisi, vo, mm. voisi löytyä. Että se on semmoista vähän niin kuin kypsyttelyä, että, että minusta, minusta tämä Petteri Orpon strategia on ollut ihan Ihan looginen, että ei hänellä ole mitään erityisiä aikapaineita, ei tämä, ei tämä ole niin viikoista kiinni, että, että, että tavoite pitää kuitenkin olla se, että tulee nelivuotinen hallituskausi ja silloin kannattaa, kannattaa tässä vaiheessa käyttää aikaa siihen, että kaikki mukaan lähtevät tietää, mistä on sovittu. Nyt viikon loppuviikoksi povataan yllättäviäkin ehkä käänteitä siellä säätytalolla. Ja Timo Haapala esimerkiksi tuota, kilpailevasta iltasanomista kirjoitteli, että saattaa olla, että ne persut sieltä kävelee ulos. Niin miltä se näyttää? Nythän on tosiaankin puoluevaltuusto perussuomalaisilla lauantaina. Niin käveleekö ne näyttävästi säätytalolta ulos ennen sitä? Niin, on kaksi asiaa lähteä ulos säätytalolta ja sanoa, että tota, nyt me ei neuvotella, kun sitten sanoa se, että tästä ei tule hallituspohjaa. Ja mä en usko, että, että ollaan kovinkaan lähellä sellaista vielä, että sanottaisiin, että tästä ei tule hallituspohjaa. Mutta ihan hyvin suomalainen politiikka tuntee vaikkapa vuodelta 2011, kun Jyrki Katainen juhannukseen asti vihti synnytti tätä kuuluisaa six niin tilanteen, jossa sitten teat teatraalisesti tuota, Öö, oliko silloin de Demaritta? Urpilainen ja Arhimäki yhdessä käveli ulos. Kyllä. Yht mm -hmm. Yhtä aikaa lähti ulos ja, ja, ja sitten tota, Vihreiden, Vihreät, joka oli myös mukana, niin tarina kertoo, että sitten Vihreiden itse asiassa niin kuin puolue eh, hallituksessa ratkesi sitten se, että, että tota, jatkuuko ne, että, että aikooko Vihreät vielä olla mukana ja haluaako ne, että vasemmisto tulee myös mukaan. Ja ja sitten tapasin tässä vähän aikaa sitten Timo Soinin. Mm -hmm. ja, ja Timo Soini kertoi hauskan tarinan, johon uskon, kun hän on suora lähde, että se pitää paikkansa. Sitten Jyrki Katainen soitti Timo Soinille ja sanoi Soinille, että, että, tule nyt, että tulkaa nyt perussuomalaiset demareiden tilalle, että saatte kahdesti äänestää EU-paketteja vastaan. Että me voidaan viedäkään sitten opposition tuella niin kuin läpi, kun te olette hallituksessa, ja te saatte kahdesti luvan äänestää hallituksen. EU-politiikkaa vastaan. Mm. Ja, ja no Timo Soini sitten raamatullisesti, meneekö se kieltäminen kolmannen kerran, <lipäätä> mutta, mutta <lipäätä> tota, Soini sanoi, että oli sitten kerto sanoneensa Pyrkille, että, että hänen oma eduskuntaryhmänsä ei ole valmis tähän hallitusvastuuseen. Ja nyt se tuhannen taalan kysymys, jos niinku kiteyttää se, on se, että vaikka tästä syntyisi hallitus, niin mä oon Matin kanssa, Virtasen Matin kanssa, hyvin pessimistinen siitä, että mikä on tämän hallituksen toimintakyky koska totta, me jo nyt nähdään siitä, että, että, että tota, lämminhenkisyyttä ei ole. Kokoomuksessa on liberaaliporukka, ainakin puolet eduskuntaryhmästä, koko RKP, joka ei haluaisi istua vaikkapa Hallaahon. Mm. Mauri Peltokankaan ja Sebastian Tynkkysen kanssa missään samassa pöydässä. Erilainen arvopohja. Niin, että et se arvopohja, arvopohja on, on, tietyissä kysymyksissä niin erottava, että et siinä ei ole, se ei ole mikään lämmin se suhde. On, mutta, mutta heillä on kuitenkin, Mä yhdyn tähän, että arvopohjissa on valtava ero, mutta se mielikuva, joka äänestäjillä syntyy ennen vaaleja ja viime vaalikauden aikana, kuitenkin se, että siellä äänestä, näitä puolueita äänestäjien, äänestäjien keskuudessa syntyy vahva yhteinen tunne siitä, että nyt ruvetaan laittamaan taloutta kuntoon ja, ja nyt pitää saada vihervasemmisto pois vallasta ja oikeisto, oikeisto Eli heillä on kuitenkin vastuu myös äänestäjensä edessä. Ja mä oon ihan varma, että he tuntee ja tiedostaa kyllä sen, että heillä on vastuu siitä, että vaalien jälkeen heidän pitää pystyä muodostamaan hallitus. Mm. Että se, se vie vähän tätä, tätä, tätä toiseen suuntaan. RKP ei tähän joukkoon tässä mielessä samalla tavalla kuulu, mutta RKP voi sanoa niin kuin DNAssa ja selkäytimessä on vastuunkantaminen ja isä, isänmaan palveleminen, eli he kyllä tiedostaa sen, että, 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 että jos vaan mahdollista, niin heidän on paitsi järkevää, niin myös velvollisuuden tunnosta oltava no, Heillä on kuitenkin vakaa, vakaa, vakaa kannatus niin. ja, ja, ja oma selvä missio olemassa. Tota, mun mielestä tämä nyt vähän vaikuttaa siltä, en tiedä, kaima korjaa, jos mä olen väärässä, että viime vuosikymmenen, ja varsinkin nyt ihan viime, viime vuosina, niin nämä arvokysymykset on noussut jollain tavalla politiikassa. <coughs> aivan tarpeettoman tärkeäksi, että ei voida enää muodostaa koalitioita niin kuin oleellisten Joo. taloudellisten fundamenttien pohjalta. Eli vaikka vasemmisto on edelleen tärkeä, mutta siinä on tullut sekaan muita arvokysymyksiä, jotka, niin kuin tämä Pride-kysymys nyt, mistä me puhuttiin, ei siinä ole selvä vasemmisto mutta se sotkee tätä kuviota. Et, et voi olla, että vaikka nämä porvaripuolueet nyt saisivat aikaan hallituksen, niin se ei pysy koossa, koska heillä on näitä arvokysymyksissä, näitä ja sanotaan identiteettipoliittisia erimielisyyksiä. Onko sulla Matti sama käsitys? No on jo kyllä täsmälleen, mutta nyt pitää, mulla on tietysti oman puolueeni hattu tässä mielessäni päässä, että mä voin sanoa niin kuin nautinnolla odotan sitä, että tämä hallitus muodostuu. Aivan, että mä että se romahtaa. Ei vaan, että se pääsee työskentelemään ja näyttämään. Näyttämään kykynsä, mutta kyllä näillä, näillä kieltämättä näillä identiteettipoliittisilla kysymyksillä näillä on niin kuin kasvava merkitys, mitä ei enää, niin kuin, tätä maailmaa on hirveän vaikea ymmärtää. Tämä De Santis Yhdysvalloissa julisti yöllä, kuinka Floridassa... Pojat pelaa poikien pelejä, tytöt tyttöjen pelejä ja hän on vokekulttuuria vastaan. Mitä sinä ajattelet Mä en osaa selittää, mikä se vokekulttuuri on, mutta on siinäkin, että supervallan johtajaksi pyrkii tällaisilla teemoilla. Onko ne tästä maailmassa? Mutta hei, mitä ajattelit Matti Vanhanen siitä, kun pääministeri Sanna Marin oli tuolla Jenkeissä ja piti siellä puheen, jossa hän sitten otti itse aika vahvasti kantaa näihin arvoihin ja sanoi, että keskitietä ei ole, jokaisen on valittava. Puolensa. Niin, oletko samaa mieltä? No, se, se tämmönen, tämmönen pu, puhdasoppisuus, puhdasoppisuus, niin tuota, tuota, mä en ole, en, ole, samaa mieltä, että, että, että on myös paljon olemassa niinku arvokysymyksiä tai arvoiksi joidenkin mielestä niinku laskettavissa kysymyksissä, joissa, joissa on sävyeroja mm. ja niille sävyeroillekin pitää sijansa sijansa antaa, että sellainen niin kuin ehdottomuus, mustavalkoisuus, niin en, en politiikassa pidä siitä, siitä Mut, ollenkaan. Siihen suuntaan tämä poliittinen kulttuuri ja käyttäytyminen on menossa, että se muuttuu yhä tämmöiseksi julistuksenomaisemmaksi tämä puhe ja, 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 ja vaihtoehdot, vaihtoehtojen pitää olla hyvin, hyvin ehdottomia ja lopputulos on sitten se, että yksittäiset pienet kysymykset, niin kuin maahanmuuttoon liittyvät yksityiskohdat, saattaa mm. olla ratkaisevia siitä, että saako kansa hallituksen, jonka se tarvitsee. Mm. No, tässähän tulee niin hyvä esimerkki tästä kehityksestä Oulun vaalipiiristä. Siellä oli Olli Immonen, joka tota, aikanaan sai 30 000 vastamielenosoittajaa Kyllä. Ää, tuota, Helsingin ydinkeskustaan, kun hän öisi öis kesäyönä, ehkä hieman kesäyöstä humaltuneena, <coughs> kirjoitti Facebookissa, että minulla on tämmöinen unelma taistelusta. Siinä ehkä oli, oli viittau, tämmöinen sävy, joka oli tällainen ehkä 1930-luvun sävy. Valkoisen ylivallan sävy. Valko, no. no niin, Matti sanoi <tuh> ja, <tuh> totta, äh, ja oli immunista pidettiin sitten tämmöisenä niin punaviherpuolella tämmöisenä saatanana, jota vastaan sitten piti ryhdistäytyä. No sitten kävi niin, että, että tota, immunen se estyi – hän kiinnostui talous- ja veropolitiikasta, mm. oli eduskunnassa sellaisissa valiokunnissa, joissa oli talouskysymykset esillä, ja hänestä tuli yleispoliitikko. Mitä tapahtui? Hän putosi eduskunnasta. Hän putosi eduskunnasta. Mm. Ja hänen tilallensa tuli, tuli Sebastian Tynkkynen, joka on Olli Immosen näistä alkukirjoituksista vielä niin kuin monistus, moniverroin niin pahempaan punavihreitten silmissä. Mm. Ja, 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 ja tämä syy, minkä takia nämä arvokysymykset tässä Maailman ajassa korostuu, on valitettavasti, ja mä olen tästä hyvin surullinen itse, se, että poliitikot, on ne sitten vihreissä vasemmistoliitossa perussuomalaisissa kokoomuksessa, niin jos he ei ota jyrkkiä arvokantoja, niin he vaaleissa uhkaa tippua. Ja, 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 ja tämä vaikeuttaa, koska niin kuin… Niin kun... Juuri sama ilmiö, mikä, mikä on johtanut siihen, että Yhdysvalloissa ää, läpi menee ehdokkaat, jotka ovat mahdollisimman ääri ääripäitä edustavia. Tämä Desantisin suosio liittyy juuri tähän samaan ilmiöön. Ja seurauksena on se, että tota sellaiset niin sanotut valtionhoitajapuolueet, jollainen keskusta on ollut edeltävinä vuosikymmeninä, niin ne on toistaiseksi ollut häviäjiä, mutta Aina kannattaa olla tämmöinen, niin kuin, ei kannata maalata liian pitkälle menemään tulevaisuuden kuvaa, Et nyt on hyvin kiinnostavaa nähdä se, miten vaikkapa keskustan vanhat äänestäjät, joista osa on äänestänyt perussuomalaisia, niin kun ne nyt sitten jää katsomaan tätä hallituksen tuota, alkavaa taivalta, niin eräskin keskustan puoluejohtoon kuuluva ihminen tuota, totesi mulle pari viikkoa sitten, kun tultiin ihan sattumalta vastaan, niin, niin mä kysyin, että miten menee? Hän hymyili ja sanoi, Lauri, tästä tulee tosi hauskaa. Ja, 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 ja hän niin kuin kuvasi sillä sitä, että hän oli vapautunut siitä, että, että hänen ei nyt itse tarvitse olla näin vaikeassa tilanteessa sitä hallitusta muodostamassa, vaan että sitten omat kannattajatkin, ne jotka on äänestänyt, niin näkee, että ehkä sittenkin se keskusta oli aikanaan Ihan, ihan hyvä. Oh, se voi olla, että kuoppasi teitä vielä on pari vuoden päästäkin jossain päin Suomea. <coughs> että ei kaikkia ei saada teitä kuntoon. Näin jo. No, Hei. Ehkä kolmessa vuodessa sitten kuitenkin. Puhutaan keskustan tilanteesta vielä, tai presidentin vaaleista itse asiassa. Kun keskustan konkaripolitiikka Paavo Väyrynen nyt sitten harkitsee kansanliikkeen ehdokkuutta ja haluaa taas presidentiksi, niin, niin tuota, hän on neljä kertaa ollut jo presidentin vaaleissa ehdolla ja, ja tuota, hänestä on tämmöinen meemikikkö, hän sieltä kurkistaa sieltä, sieltä paternoster hissistä, että sieltä se Paavo aina pomppii. Niin Matti Vanhanen, sinä tunnet Paavo Väyrysen erittäin hyvin pitkältä ajalta. Mistä tässä on kyse? Ei hän, hän, haluaa presidentiksi ja hän haluaa presidentin osallistumilla saada omaa sanomaansa missiota julkiaan. Et ei, ei tässä sen kummemmasta ole kyse. Mutta ko, eihän hänellä nyt kauheasti mahdollisuuksia varmaan siihen ole, mutta hän silti mm, sinne hänen, aina... Hänen mielestä kansa päättää siitä. Ilmeisesti tämä, mä olen pudonnut kärryltä kyllä, <coughs> <ylänä Pavon> kohdalla, <coughs> mutta ilmeisesti tämä päätös siitä, että hän ehkä sitten harkitsee kansalaisliikkeen ehdokkuutta, liittyy siihen, että hän teki varmastikin niin reaalisen oikean analyysin, että hän ei keskustan jäsenten ja puoluekokouksen ei missään tapauksessa enemmistö olisi tullut saamaan, saamaan eli tie olisi tyssännyt siihen, että tällä on, va, on varmastikin vaikutusta. Mitä mieltä sinä olet itse tästä Paavo Väyrysen pyrystä presidentiksi? Onko että go Paavo vai onko sille, että no, nyt se on, vähän himmailee? Se on, se on hänen, se on hänen, hänen, hänen asiansa, että, että toiset uskovat vähemmällä. Hän, hän, hän vaatii tota, enemmän, enemmän kertoja yrittää. Hän, hän kaksi kertaa pärjäsi presidentinvaaleissa kohtalaisen hyvin. Noin 18 prosentin kannatukselle. Mutta molemmat oli kertoja, jolloin keskusta oli valtakunnallisesti oppositiossa ja istuva presidentti ei ollut ehdokkaana. se tarjosi vähän tällaisen oikotien, menestykseen. Pystyi hyödyntämään oppositioasetelmaa ja sitä vähän protestia taustalla. tällä hetkellä tosiasia on se, että se hänen Huomassa, oikeastaan hänen mielipiteensä, jos hän on ymmärtänyt Venäjän politiikkaa nyt tässä Ukraina-sodan aikana aivan liikaa, aivan liikaa ja, hmm. ja Nato-jäsenyyden va va vastustaminen, niin on tietysti keskustan sisällä tehnyt, tehnyt hänen ehdokkuutensa käytännössä mahdottomaksi. Hmm. Vaikuttaa ehkä hän siltä, että Paavo Väyrynen ei nyt oikein osaa lukea ajanmerkkeitä. Hmm. Hmm. Lyhyesti Väyrystä loppuun. Niin, tuota, ehkä Väyrysen tähtihetki oli, oli silloin, kun tuota toinen Mateista teki, no, aloitteli uraa politiikassa, toinen journalismissa ja, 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 ja minä sitten tuota alakoululaisena 1980-luvulla ihmettelin tällaista kaveria, jolla, jolla tuota oli niin kuin loppumattoman oloinen itseluottamus, mutta josta sitten kotona vanhemmat väänsi jo vitsiä. Mm. Ja, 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 ja tuota, kun tarpeeksi kauan on vitsien aihe ja sitten siihen tulee tämä Venäjän myönteisyys, niin ne vie mm. ihmiseltä kuin ihmiseltä sitten lopulta uskottavuuden. Ja, mm. ja tota, se mitä tietenkin voi, Väyrysen ehdokkuus, jossa nämä kansanliikkeen vaatimat parikymmentä tuhatta allekirjoitusta kerää, niin, niin parin kolmen prosenttiyksikönkin äänisaalilla on mahdollisuus pudottaa joku toinen sieltä toiselta kierrokselta. Ja tämähän nyt on sitten se Väyrysen ehdokkuuden, ehdokkuuden tota, isoin kiinnostava asia. Miten se vaikuttaa muihin ehdokkaisiin? Et, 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 viekö hän esimerkiksi, vaikka oli Reen ja Paavo Väynnin on aivan eri planeetoilta Reen länsimyönteisenä poliitikkona, niin viekö se vaikka kaksi prosenttiyksikköä Reeniltä ja tietyssä tiukassa kilpailutilanteessa, niin se voi tarkoittaa sitä, että toisella kierroksella onkin vaikka Pekka Haavisto Alexandre Stupp tai Jussi Hallaho ja, ja ja silloin ikään kuin Reen putoaisi sieltä, mm -hmm. ja se olisi kyllä aika kova. Toivotko Matti Vanhanen, että Reen nyt ilmoittautuu teidän <coughs> ehdokkaaksi? Kyllä joo, joo mä oon avoimesti julkisesti sanonut, mm -hmm. että toivon, että Reen suostuu ehdokkaaksi. Pelkäätkö tuota, mitä Laura lä sanoi? No ei Väyrysellä on omakohtaista kokemusta 94 vaaleista, jolloin puolueen kansalaisliikkeen ehdokkaina olivat ehdolla kisaamassa Väyrysen kanssa sekä Eeva kuuskoski Vikatmaa että Keijo Korhonen. Että hänellä on, hänellä on niin kuin omakohtaista kokemusta tästä, tästä tuota toiselta puolelta ja tietää varmastikin kuinka tehokas tapa se on. Hämmentää, hämmentää omia potentiaalisia äänestäjiä. Mutta tuota, pelisilmää puuttuu, että tavallaan Väyrynen on tekemässä samanlaista virhettä kuin tämä Helsinki Pride, että omaa jalkaa, tai ainakaan oma poliittinen linja niin Väyrysellä ei, ei tule vahvistumaan, jos Stubbista tulee presidentti Olli Rehnin no, Mutta hyvä, että meillä kuitenkin nyt väitelle alkaa ehdokkaita olemaan. No niin, kohtapa niitä tulee. voi ovista ja ikkunoista jokaiselle puolueelle. Hyvä. Kyllä. Hei, kiitos oikein paljon teille herrat ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Ja muistakaa ottaa hei verkkouutisten YouTube-kanava seurantaan.